tässä asennossa. Sitä voisi tulla. Onko sillä kaksi hampurilaista? Johon sulla on oma. Hei, Samuli Edelman, niin hänellä on tänä syntyneitä pienempi kuin sä et ja kiertue. Kultamaara sulle niin aikana, kun sä sen lisäksi kiertue. 15 paikka pitää olla pieni hampurilainen kaartiista. Onks mulle kaksi hampurilaista? Ei saa isä tahtoo omaa se, ja sitten sä saat omaa siellä. Siis Samuelihan on Samuelia. Kyllä, hyvin menee. Mutta parisella saa se läsnäolo, mikä Samuelilla on juuri näin tuossa konserteissa. Mutta homman nimi on se, että mulla on täällä kysymys liittyen paikkakuntaan. Pitää olla niin. Ja tämän kysymyksen vastaus, eli se paikkakunta, mitä haetaan, on juurikin se paikka. Ei ole jätkää 0-6-9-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 0-6-